Tässä olisi taas pari pidätettävää. Se 728 kuulee. Peräkorpi aseistautunut. Muistakaa liivit. Ja 728 kuittaa. Hyvä juttu. Mites se kunto? Hyvä. Hyvät ystävät, olisiko tänä iltana joku ystävä, joka haluaisi antaa elämänsä Jeesukselle? Eikö olisi tänä iltana jo aika sinunkin päättää tuo oma elämäsi karhunkierrossa? Sitähän sinä olet jo kiertänyt ja elämässäsi polkenut. Olisi aika sanoa päätös sille. Jeesus kutsuu sinua. Raamattu sanoo, että vaikka sinun syntisi olisivat veriruskeat, tulevat ne villanvalkoisiksi. Ja vielä jatkaa näin, että
kaikille, jotka ottivat hänet vastaan. Hän antoi voiman tulla Jumalan lapseksi. Saat voiman. Se on sinun mahdollisuutesi. Hän ei kutsu sinua omassa voimassaan. Ehkä sä sanot, että sä olet elämäsi vanki. Me kaikki olemme olleet vankeja. Toiset ovat sellissä, jossa on ikkunat ja toiset taas, jos ei ole ikkunoita. Jumala kutsuu sinua vapauteen. Haluaa armahtaa sinut. Ei hän tuomitse sinua. Hän kutsuu sinua armahdukseen. Tule ystäväni. Tämä on sinun mahdollisuutesi. Kuule saarnaaja. Olet sä aivan varma, että tällainen linnanjätkä voi saada rötökset anteeksi? Olen aivan varma siitä. Puhut sä totta? Puhun. Sen sä tulet näkemään. Vastaat sä jätkä sanoistas? Vai vedät säkin jotain roolia? En vedä. Sen sä tulet kokemaan, että Raamattu pitää paikkansa. Tämä kirja kertoo sen. Haluan lukea sulle Jumalan sanasta Raamatusta kohdat, jolla mä vakuutan sulle, että tässä ei pelata mitään roolia, vaan tämä on totta. Ja sä saat synnit anteeksi ja sun painot jäävät tähän. Jesaja profeetta kirjoittaa 1. luku ja 18 näin. Tulkaa, käykäämme oikeutta keskenämme, sanoo Herra. Vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuranpunaiset, tulevat ne villanvalkoisiksi. Tämä Jumalan sana kohta kuuluu sulle. Ja niin kuin Raamattu jatkaa täällä, kun mä vielä haluan lukea sulle täältä, vakuuttaakseni sulle tämä pitää paikkansa. Joka uskoo häneen, sitä ei tuomita. Sä et ole tullut tuomion huoneeseen, vaan armahdukseen nyt, jossa Jumala antaa sun kaikki synnit anteeksi. Miksi häntä ei tuomita? Koska hän uskoo Jeesukseen Kristukseen. Siksi sinä saat kaikki syntisi anteeksi. Synnyt hengestä Kristuksen nimessä. Rukoillaan. Rakas Jeesus, sinun kasvusi edessä saan julistaa ystävän kaikki synnit anteeksi. Sä olet kuollut hänen puolesta Golgatan keskimmäisellä ristillä ja noussut ylös. Sen työn perusteella saan julistaa kaikki synnit Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä anteeksi annetuksi. Aamen. Virvatulten tuo liekki häilyvää. On täällä onnekkainkin elämää. Pois rientää hetket onnen päivien. Vain Jeesus antaa voi onnen ainaisen.
pois rientää hetket onnen päivien. Vain Jeesus antaa, voi onnen ainaiseen. Haluan kiittää Jumalaa siitä, että olen saanut tulla teidän eteenne ja Jumalan silmien alle puhumaan siitä omasta kierteestäni, siitä rundista, siitä kierteestä, jossa olen elänyt. Siinä kierteessä ollessani paras ystäväni, paras kaverini oli ase. Ja minäkin heikkona hetkenä syyllistyin sellaiseen tekoon, jota kukaan ei saa edes ajatella. Aioin riistää tuolla aseella itseltäni elämän. Elämän, joka on meille kaikille kaikkein tärkeintä. Jumala on antanut meille elämän. Vanhemmat on meitä kasvattaneet. Ja minä sen aioin riistää itseltäni. Minä tiedän, että teistäkin on moni ajatellut sitä ja kenties jopa kokeillut. Mutta kun tämä ajatus tulee teidän mieleenne, uskokaa silloin Jumalaa ja rukoilkaa häneltä apua, ettei tarvitsisi painaa sen sielun vihollisen ystävän asetta ja liipasinta. Se on viimeinen teko, mitä ihminen voi tehdä. Ihmisen täytyy huutaa silloin Jumalaa apuun ja rukoilla, ettei hänen tarvitse sitä tehdä. Ne henkilöt, jotka haluavat tänään antaa elämänsä Herralle Jeesukselle ja jäävät tähän vankilan kirkkoon, ja me poluistumme tuohon alttarille ja rukoilemme Jumalaa. Hän antaa meille uuden uskon elämän, uuden elämänvaelluksen. Annat sä mulle anteeksi, mitä mä oon tehnyt sua vastaan? Jeesuksessa on kaikki sovittu. Haluatko sinä antaa elämäsi Jeesukselle? Sinun kaikki syntisi annetaan sinulle anteeksi Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Mene Jumalan rauhaan. Aamen. Vain Jeesus riittää, kun kaiken peittää yö. Ja sydän tuskan täyttämänä lyö. Kun kuljen kautta korven pimennon, vain Jeesus riittää, hän yksin luonain on. Kun kuljen kautta korven pimennon, vain Jeesus riittää, hän yksin